syvää ihminen tarvitsee. Olen katsomassa puiden syitä, oksan reijässä silmälle puuta. Ja unohdan kiireen ja paniikin, vasta leikattuvat joulukuuden nuutin. Jokainen asiaa ja mun mallissa taas. Ottaa yksiä täynnä jo lauta ja lamppuja. Arveli kutsun ketään kylään. Jotenkin hävettää se kuultavan paljous. Eteisestä vessaan ja keittonumeroon. Lankkujen, pölkkyjen, kankojen keskellä koulu. Ja unohtaa kiireen ja paniikin. Vasta leikattua joulukuuden nuutin. Jotain asiaa, mitä mun lautissa hallittaa. Vaikka yksiä täynnä ja lauta ja lamppuja. Kiitos paljon. Sitten tulee yksi uusi biisi.